Martanki, minäpäs annan teille ilmaisen vihjeen, niin kuin mulla toi näppäimistö meinaa tehdä tänään, eikä maksa paljon tuommoinen USB-näppäimistö, kun niitä löytää melkein tuolta, kun käy hakemassa vaan. Mutta tuommoinen tilapäinen näppäimistö onnistuu tällä tavalla. Käynnistä valikko. Sitten kirjoitatte siihen O, S, K. Näyttönäppäimistä, työpöytäsovellus. Painatte sen auki. Mutta kun se nyt kestää, kun sehän nauhoittaa samalla. Sitten tuohon alas pitäisi ilmaantua semmonen. Ei kun ylös. Vedetään sen vähän alaspäin. Tohon noin. Ja sitten klikataan tuolta. Kirjoitetaan vaikka. No, klik, klik, enter. Näin se pelaa. Eikö ole hauska? Se on moro.